Tervetuloa kanavalle. Welcome to my channel. Mulla on täällä vieraana Petteri Kallonen. And a little word of in English, those Russian watching this, you should really take a look about these videos because it is true. Unfortunately, we are going to talk Finnish there. But if there are going to be some thousand watching, so I will put the text there also, English text. And I welcome Petteri Kallonen. Tervetuloa Petteri tälle kanavalle taas ja käsitellään mitäs muuta kuin Venäjän lippulaiva Moskvaata. Are you listening? Damn. Sparsipa, Esko, sparsipa. Ei siinä. Ootko ennen pelannut laivan upotusta? Kyllä mä voin laittaa tähän pienen semmoisen laivan upotusjutun, että nyt on Zelenski pelannut laivan upotuspeliä. En muista, muistatko semmoista, kun mä sanoin jossain vaiheessa, että ai että kun sais nyt, kun kaksi laivaa on niin kuin pikkusen saatu haavoitettua tuolla Ukrainassa tai venäläisiä aluksia, niin saisivat sen kunnon laivan, niin siihen osuman, ja nyt se sitten tapahtuu. Niin, ja varmasti monihan sitä hämmästelee, että eikö se Venäjän pitänyt vallata Ukraina 5 päivässä, mutta niin ei käynyt, ja mun mielestä ehkä isoin syy on sinne, että Ukrainan vahva puolustus, mutta myös sitten se, että Venäjän heikko kalusto. Joo, heikko kalusto, ja esimerkiksi tämä laiva, niin mä en tiedä, tiedäksä kuinka vanha tämä laiva siinä takana näkyy. Tämä on autenttista kuvaa siitä, että mitenkä se sai osumaan ja on tuossa uppoamassa. Tiedätkö sä, miten vanha tuo laiva on? En tiedä, kerro ihmeessä. Tai oli, se on nyt 2000 metrin syvyydessä. Mä en itsekään sitä tiennyt, mutta mä otin vähän selvää, niin se on aloitettu rakentaa 1976 ja se on valmistunut palvelukseen 1983, eli se on 40 vuotta vanha alusta ylikin. Ja tästä tuleekin sitten se, että miksi se nyt sitten oikeasti niin upposi, että miten se voi olla mahdollista. Se oli kuitenkin yli 100 kilometrin päässä Ukrainan rannikosta, ja mä toivoin, että ne saisi semmoisia ohjuksia aikaiseksi sinne ulkomailta, että se voitaisiin upottaa. Mutta itse asiassa se on semmoisilla kuin ttun R-360 merimaaliohjuksilla upotettu 2 kappaleella, mutta tiedätkö minkä takia ne pääsi perille, ettei tämän laivan torjuntajärjestelmät havainnut niitä? Kerro ihmeessä tämäkin vielä. Joo, mä oon sen verran ottanut selvää, että mä voin tähän laittaa semmoisen pienen kartan siitä, että miten se oikeasti tapahtui, niin ne lähetti näitä Bayraktar-lennokkeja, sä muistat tämän turkkilaiset lennokit. Joo. Niin ne lähetti semmosia 2-3 kappaletta sinne etukäteen, sinne laivan tienoisiin, että ne näki sen laivan, se oli kai yön pimeydessä. Ja sitten ne posautti tutkat hajalle sieltä. Okei. Ja se takasi sen sitten, että sen jälkeen nämä kaksi merimaaliohjusta niin osui sinne laivaan. Ja joku sanoi, että ne lähti ehkä liian nopeasti, mutta siellä on niin vanhat nämä sammutusjärjestelmät, että tuossa näkyy taustalla kuva, missä noin menee nuo tuommoiset suihkut tuolta sivusta tuossa ja vähän tuntempana. Niin se tarkoittaa sitä, että niillä oli yritetty sammuttaa, mutta siitä ei tullut yhtään mitään. Ja tässä vaiheessa kaikki on poistunut laivalta ilmeisesti. Mutta tämä hassu homma, en tiedä, sä et ole varmaan nähnyt semmoista kuvaa, missä ne tuolle Sevastopol Krimillä on se paikka, missä tämä laiva niin kun on pesinyt niin sanotusti, ollut paikalla ja muuta kaikkea, taikka huolettavana. Ja nehän yritti sen sinne hinata, mutta kun tämä laivan porukka saatiin kasaan, niin tähän oli 510 ihmistä, niin 1-2 yllättäen onkin laskettu, että vahvuudessa oli vain 240 miestä, eli tuommoinen 270 on jossain. Okei,
Niin. Ehkä hukkuivat, ehkä, en tiedä. Ehkä lähtivät uimaan. Ehkä lähtivät uimaan toisaalta. Siellä mua olisi ainakin pelottanut siinä, niin ne kertoi, että myrsky siellä oli. Ja alkuunhan ne, tai siis alussahan ne sanoi heti, että siellä syttyi tulipalo ja sen takia ohjukset räjähteli. Sitten ne sanoi, että tämä kostetaan. Kreml sanoi, että tämä kostetaan. Eli ne lipsautti vahingossa, että Ukraina on onnistunut pistämään ohjuksilla tämmöisen heidän lippulaivansa nurin. Joo, ja ei, siis se on sitä saa mitä tilaa. Niin kuin tässä mitä kohtaa niin kuin venäläisille, että mitäs tulevat. Joo, kyllä, juuri näin. Ja tämähän on, mä lyhyesti sanon vielä, että tämä on 186 metriä pitkä alus, ja niitä on pari kappaletta vastaavaa muualla, mutta niitä ei pysty tuomaan tuonne Mustalle merelle, eikä sinne Krimin lähettyville syystä, että Turkki ei laske ja NATO ei laske niitä sinne. Niin. Tämän nimi on ollut aikaisemmin Slava, eli kunnia, ja jossakin puhutaan myöskin Slava-luokan aluksista, ja sitten se nimettiin myöhemmin uudelleen, ja se on ollut kaiken maailman systeemeissä ja tuolla merillä niin erilaisissa tehtävissä, ja välillä taas telakalla pitkiäkin aikoja. Aivan. Mut, tämmöinen keissi. Tämmöinen keissi, mutta tähän mä laitan sitten muutaman meemin, eli näitä kuvia, mitä tästä laitettiin. Niitä lähti tuossa 3 päivää sitten niin kovaa vauhtia sinkoilemaan eetteriin. Ja niin kuin mä arvasinkin, niitä tulee. Eli siellä on muun muassa tätä laivanopetuspeliä ja niitä pari kappaletta ja kaikenlaisia vastaavia muita, niin pistetään tähän oheen. Mistä muuten piti sen verran kysyä, että sullahan tuli Twitterin kanssa myös vähän pieniä ongelmia. Onko ne selätetty? Joo, ne on aivan kohta selätetty, hyvin pian. Okei. Joo, mutta siitä toisella kertaa sitten. Joudun varmaan Putinin kanssa vähän sanaharkkaan siitä. jotain siellä tapahtui. Mutta sen verran loppuun tähän vielä, että tämä on erittäin suuri voitto Ukrainalle. Ja tätä kautta niin ne ei pysty hyökkäämään Odessaan enää, ei helpolla. Niin. Koska ne frekatit, jotka siellä on ollut aikaisemmin ammuskelemassa sinne satamiin, niin tämä lippulaiva ei pysty, tämä Moskvaa ei pysty niitä suojelemaan enää. Ja se on se yksi iso juttu. Ja sen lisäksi, mikä kauhean mukavaa ja tärkeää, niin Putin ei saa 9.5. tuonne Punaiselle torille niin semmoista voitonjuhlaparaatia, jossa sanoo, että meidän laiva teki sitä ja tätä ja mutta eihän se tule kertomaan sitä, että se on siirtynyt sukellusveneen osastoon. Niin, se on se on nyt semmoinen. Ja mitä sä luulet, mitä Putinin päässä pyörii tällä hetkellä lyhyesti? Ai kun pääsis kärpäsenä katsomaan, mitä se tuumaa, mutta mä luulen, että sillä on aika sekalaiset. Tähän voi loppuun sanoa se, että 8 kenraalia on mennyt ja jotkut, en tiedä, koiraleukasena tai ihan tosissaan sanovat tuolla mediassa, että mahtaako Putin haluta päästä kenraaleista eroon. Olisikohan 250 everstiä ja 8 kenraalia kuollut. Mutta mä luulen, että se on siis tähän semmoinen yhteenvetona, että siis Venäjän sodankäynti on surkeata, koska se on ylhäältä johdettua. Nämä sotamiehet eivät voi mitään tehdä ja siellähän on joukkopako armeijasta siinä mielessä, että ne ei halua enää rintamalle takaisin. Yksi on se, että palkkoja ei makseta, kun siellä on sanottu, että tämä on sellainen erikoisoperaatio, saatte tästä 2000 euroa. Per nenu, mutta siellä on maksettu vaan tavallinen palkka. Ja osalle onkin ollut palkkana kuolema. Joo, sellaista tällä kertaa. Kiitoksia kaikille katsojille ja pistäkää kanavaa tilaukseen. Ja Petteriltä löytyy oma kanava myöskin toisella aiheessa. Palataan, Jeps. Kiitos ja hei. Morjes.